Hei, mä lähden kesällä taas Lappiin ja tulee täällä Oulussakin kalastettua aika paljon. Ja nyt tuli kampetta, mitä mä lähden testailemaan. Eli ihan tämmöistä testitavaraa. Katsotaan, saanko näillä kaloja, missä näitä kannattaa käyttää ja mitä täällä nyt on yleensäkin. Pistän tästä nyt äkkiä pois muutama laatikko. Katsotaan nämä haavit vaikka ensin, mitä tässä on. Sitten siinä on myöskin muutama vapaa tuossa kokeilla, että katsotaan, että mitä ne on. Ja sitten Lapissa testaillaan. Mä luulen, että tällä hetkellä, kun video on julkaistu ja sä katsot tää, niin saattaa olla, että olen Lapissa tai en ole ihan varma. Se riippuu, että mitä nuo kelit on. Eli tämä video on tehty Tukkunetin kanssa yhteistyössä ja siellähän löytyy jos jonkinlaista kalastusvälinettä ja paljon muutakin. Mutta tässä on Default Designin haavi. Tää on semmonen perinteinen venehaavi. Tää on kumihavas, ei riko kalan herkkää suomupintaa. Ja tänne mahtuu varmaan semmonen 5 kilon hauki. Tää on ehkä semmonen yleishaavi, jos lähdetään kalastamaan ja oletetaan, että kalat jää alle 5 kilon. Eli perinteiseen jikikalastukseen ja kaikkeen muuhun soveltuva. Mut sitten jos lähdetään kalastamaan oikein isoa haukia ja lohta ja ehkä isompaa kuhaakin, niin sittenhän me tarvitaan isompi haavi siellä. Ja tässä on toinen samanlainen, taittuu vähän niin kuin keskeltä näin, samalla kuin tuo toinenkin. Tää on XL-kokoinen haavi. Tästä on vielä XXL-kokoinen ainakin. Se on vielä suurempi. Mutta se menee vähän niin isoksi, että pitää olla jo iso vene, että se mahtuu kyytiin. Oho, tämäkin menee loksahtaa paikalle, niin se on siinä. Sinne mahtuu iso hauki. Mä oon testannut, niin semmonen metrihauki menee sinne. Eli sen verran olen tää kokeilu. Ja tässähän on myös jatkovarsi. Pyöritetään tuolta näin, niin saadaan vähän pidempää vartta tuonne. Ja nyt siinä on vartta semmonen, mitä mä sanoisin, liki 1,5 metriä. Tuolla Lohijoella näkee monesti, jos on ihmisiä, jotka ei paljon haavia ole käyttänyt tai saanut isompia kaloja, niin huomaa, että ne laittaa haavin kala alle ja lähtee sillä haavilla nostamaan ja viemään sitä kalaa pois. Sehän ei kala karkaa tuolta silloin, kun se on tuolla haavissa, eli otetaan tästä haavin kehästä kiinni ja tästä nostetaan. Tai sitten mielellään vaikka käännetään tämä kaksinkerroin ja tästä kun lähdetään nostamaan, niin mä uskoisin, että se kala ei kuitenkaan karkaa tuolta enää. Mutta mä oon nähnyt sen haavin pystyy rikkomaan sillä tavalla, että nostaa sillä haavilla sitä kalaa ylös, niin ei kannata semmoista virhettä tehdä. Se voi kestää muutaman kerran, mutta sitten jos sulla on useampi isompi kala, niin jossain vaiheessa kun sä nostat tuo alumiinivarsi kuitenkin tossa, se saattaa mennä rikki. Tuo on tommonen 8-kulmanen, eikö 6-kulmanen, siinä on tommoista kanttia. Se on vähän kestävämpi kuin perinteinen pyöreä, mutta kyllä senkin voi hajottaa, jos haluaa kokeilla sitä. Täällä on sitten laatikko. Täältä laatikosta löytyy muutama siimapaketti, eli siinä on Ownerin Kitsuna 8-säikeistä punottua siimaa. Ja näissä tuo väri vaihtelee tuolla, niin sä pystyt seuraamaan siitä, että mikä se matka on sinne sun uistimelle. Eli jos sä vaikka uistelet, niin sä tiedät sen, että missä se kulkee. Se on vähän semmonen, että tarviiko sitä tietoa. No, sitä voi miettiä sitten itse, että kuinka paljon sitä hyötyy. Mutta vahva siima kaikesta huolimatta ja on hyvä. Tää 033 on semmonen, jos mä kalastaa hyrräkelalla, niin 033 se on ehkä minimi. Siitä ylöspäin mä laittaisin hyrräkelalle ehkä jopa 040. Mutta tällä pääsee helposti liikkeelle. Sehän ei hyrräkelan hommissa haittaa, vaikka sulla olisi 0,5 milliä siimaa siellä. Jos sä heität 20-30 metriä ajat takin veneellä kaistelikon reunaa ja kalastat, niin 033 tai 040, 050, se on periaatteessa sama mikä se on. Mutta mitä vahvempaa se on, niin jos kalastat joella, siellä on tukkeja monesti Pohjassa, kun kaikki nämä Pohjanmaan joet, niin siellä on uitettu. Jos sä heität sinne, sulla jää uistin pohjaa ja sulla on paksu siima, niin sä voit vetää koukun suoraksi sieltä, niin sulla ei jää uistimet pohjaa. Niin sen takia mä suosittelisin, että hyrräkelän hommiin vahvempaa siimaa. Mutta sitten tää 021 on, jos tässä on vetoluita 15 kiloa, niin jos mä kalastan avokelalla, niin en laittaisi sen paksumpaa siimaa, koska se heittopituus kärsii. Silloin kun mä aloitin kalastuksen, mulla oli aina 0,17 tai 0,18, se vähän riippuu merkistä. Mulla oli aina se siima, se oli vetoluita noin 10 kiloa ja tuossa on se virveli takana, siellä on jopa sama siima tuolla, niin sillä on tullut 9 kiloa hauki tai enemmänkin. Ja semmonen noin 10 kilo siima vetolujuus, niin se riittää, mutta se on sitten vähän herkempi katkeilemaan, jos jää kivenkoloon tai muuhun. Mutta siinä on hyvä siima, olen käyttänyt sitä Ahaven setissä ja mulla ei tuossa haukisetissä ei ole vielä ollut, mutta
varmaan tuossa syyskaudelle, nythän alkaa paras kesäsesonkin olla, tai kevätsesonkin olla ohi, niin syyskaudelle vaihdetaan uudet siimat, koska siellä on tapahtunut yllättäviä katkeamisia ja ne siimat, mitkä siellä on ollut paikallaan, niin ne ei ole minun laittamat. Mä en tiedä edes mitkä siimat siellä on. Sitten siellä on jikinuppeja, Ownerin Roundi. Jos katsotaan jikinuppia, niin siihen on valettu tuohon etteenkin tommonen pieni nypyrä. Se estää sen, että jos siellä on joku heinä tai joku muu, niin se ei tarttuisi siihen kiinni, siihen jikiin, vaan se liukuisi vaikka ylemmäksi sinne, jos sulla on vaikka fluorokarbon tapsi siinä tai sä sijoit suoraan siiman päähän jikiin. Mä en käytä jikissä ikään mitään pikku peruketta. Mä aina tykkään tehdä sen pienen solmuun siihen, kuskertaan ympäri ja juuresta sieltä ja kiristän. Niin silloin siihen ei jää liikaa tommosia asioita, mihin voisi tarttua joku heinänpätkä. Aina kun siellä on joku heinänpätkä, niin se uistin tai jiki ei toimi silloin. Koukkukokoja, jos mietitään, niin 3/0. Jos mä lähden kalastaa isoa ahaventa, oikeasti on semmonen, sanotaanko iso ahaven yli 0,5 kilosta ylöspäin, niin aivan huoletta pystyy laittamaan tämän kokoisen koukun. Tää on ehkä ahvenjikissä maksimi 3/0. Siitä alaspäin tullaan sitten, mitä pienempää jikiä, niin sen pienempää koukkua kannattaa laittaa. Ja sitten jos koukutetaan jikejä, niin ei kannata laittaa sitä koukkua niin, että se tulisi kovin pitkälle yli. Eli tässä on esimerkkinä aivan turhan suuri koukku tuolla, koska jos se ahaven ottaa tähän, niin saattaa tökkiä tuohon koukkuun kiinni ja se ei nappaa siihen kunnolla. Tästä tilasta ei ole mitään hyötyä, mikä tänne väliin jää. Kannattaa laittaa semmonen koukku, että siihen tulee ehkä 0,5 senttiä. Ja hauelle tietenkin voi laittaa isomman käpin sinne. Silloin lisää jikinuppia 4/0 koukulla. Se on 2/0 kymppirammasia. Tää kymppi on aika semmonen perus. Se on ehkä, jos on alle metri vettä, niin raskas. Mut sitten jos ahaven on syödillään, sä voit käyttää isompaakin jikinuppia, että se kuin nopeampaa se jiki siellä. Kymppi koko on ehkä semmonen, että sillä pärjää ympäri vuoden. Tämmöstä nyt käytin keväällä tuossa Oulujokisuistossa ja tuli tosi hyvin ahaventa. Ja tää on semmonen, tän kun pistät jikin kanssa, siinä tuo lippa aiheuttaa semmoista värinää ja sitten tässä on vielä se, että jos hauki ottaa kiinni, niin sulla ei mene siima poikki, se nappaa tuohon jikiin pelkästään. Ja näitten kanssa on tullut tosi hyvin kallaan. Tää kakkosen koukku, mikä tässä on, tää on sopiva semmoselle 5-senttiselle jikille. Katsotaan tuosta kohta, mulla on tuossa jikejäkin vielä. Sitten täällä on isompaa 1/0 ja 2/0. Nää on vähän isommalle koukulle, tai ei jikille. Siinä on muutama tuollainen ja tuolla on vielä kakkosen koukku. Tuolla näkyy tuo koukkukoko, mutta nämä koukkukoot ja grammat ja kaikki muut, niin nämä ei minullekaan, minä en niin paljon näistä tiedä, että mä osaisin suoraan sanoa, että mikä on hyvä. Mä yleensä menen niin, että mä kaupassa, jos mulla on joku tietty jiki, niin mä otan sen jikin ja jikinuppeja otan ja katon, että näyttäisikö tää hyvältä tähän. Ja jos se näyttää niin suht hyvältä, niin mä ostan semmosia sitten. Kunhan ei laita ahavenelle liian isoa koukkua, niin silloin se on niinku hyvä. Koukusta puheen ollen, eli täällä on Ownerin tämmösiä 2/0 koukkuja. Hauki rikeihin tosi hyviä. 2/0 on semmonen koko, mitä mä ehkä eniten hauelle käytän. Eli näistä pystyy rakentamaan itse rikit. Ja jos käytät tämmöisiä laadukkaita koukkuja, niin silloin homma toimii ja kalat ei pääse karkuun. Tuossa on vielä tämmöisiä tuplavahvoja koukkuja. Eli näissä saattaa olla semmonen ongelma, että jos sulla jää uistin pohjaan, niin ei välttämättä oikein tämä koukku, kun tää on niin vahva. Mutta johonkin Norjaan tai sitten jos oikeasti halutaan, että kala ei pääse karkuun, kalastaa vaikka semmoisessa paikassa, missä pohjatorpin vaaraa ei ole tai siellä ei ole tukkeja, niin siellä ihan huoletta voi käyttää tämmöistä jäykempää koukkua. Niin eipähän pääse isot kalat karkuun silloin. Ja 2/0 on semmonen, että jos mä ostan haukisädejä ja lähden kalastaa haukia, niin 2/0 on ihan peruskoko, mikä käy melkein kaikkiin. Sitten täällä on Jakin meritaimen lusikoita. Viime kesänä kun kävin Norjassa, niin tämmösiä ostin sinne meritaimen hommiin. En tiedä tänä kesänä käykö siellä, mutta on hyviä värejä, hyvältä näyttää. Tätäkin voi Lapissa lähteä kokeilemaan myöskin taimelle. No tuo on jo sitten Jakki. Tää eri uisti, mikä se on? Superlinko. Tämmöisellä tuli haukia ja harjusta ja ainakin yksi taimentärppi tuli. Tossa on vielä toinen. Toinen näistä oli 18, eikö ne oli molemmat 18 rammasia. Ja tää lentää mahdottoman pitkälle. Se on täysmetallinen tuo runko tuolla ja sitten se on kuitenkin hyvä lippa. Se lähtee pyöriin välittömästi. Ja tää on semmonen, mitä mä paljon heittelin. Mä tuossa Oulujallakin on heitellyt taimenen toivossa kesän tai kevään ajan lippaa ja lusikkaa vaikka mitä.
Mutta niin ne taimenet on vaan jäänyt uimaan sinne, en oo saanut. Tuo oli vielä yksi tommonen, vähän tommonen marjapuuron värinen uistin. Mutta näillä voi tulla siellä tunturistakin taimenta ihan yhtä lailla mitä mereltä ja voihan se olla, että haukikin ottaa siihenkin. Tuntuu, että aina tulee vähintään haukia, kun menee johonkin Lappiin, johonkin järvelle, niin se on aina vähintään haukia, mitä se tulee. Siinä on sitten seuraava laatikko. Täällä on uistirasioita, eli Meiho tekee parhaita rasioita, mitä on olemassa. Ja tää on tosi kestävää muovia, täällä on hyvät satanat. Ja Meiholta löytyy tosi paljon erilaisia rasioita. Valikoimaa, mitä mä nyt kattelin Meiho omilta sivuilta, kaikkiaan tietenkään Suomesta ei ole saatavilla. Se valikoima on lähes loputon. Eli ne on erikoistunut tähän hommaan ja ne tekee tämän asian niin kuin hyvin. Niitä löytyy aika paljon ilmeisesti erilaisia. Täällä on sitten jerkkejä. Sitten täällä on kalajikejä. 9 senttistä ja 7 senttistä. Siinä on 9 senttinen. Mulla tulee tästä väristä mieleen yksi paikka Lapissa, tästä jikistä oikeastaan. Niin siinä on semmonen, joki laskee järveen, isompaan järveen laskee pieni joki. Siihen tulee semmonen syvä alue lähelle sitä jokisuistoa. Ja siinä on aina semmosia vajaa 40 senttisiä ahavenia jonkun verran. Siinä on iso kivi, ne on vähän kiven ympärillä ja sitten sillä syvemmällä. Mä oon muutaman kerran käynyt kalassa sinne. Se on semmonen kiva paikka, missä ehkä käydään nyt sitten Lapin reissun aikana kalassa. Ja katsotaan, että miten nämä toimii. Mä alan nämä lätkiä tonne rasioihin kohta ja katsotaan sitten kun ne on siellä, niin miltä ne näyttää. Tässä oli vielä tämä, mitä mä nyt äsken jo vilautin, eli Jakki Superta, eli se on tommonen sirppipyrstönen. Näitäkin on 2 eri kokoa. Tää on ehkä suorana yli 10 senttinen ja sitten tää toinen voi olla liki 15 senttinen, eli vähän semmoselle, no karkeammalle ahvenelle, ei ehkä semmoselle pikkuahvenelle, mutta karkeammalle ahvenelle ja sitten kuhalle sopivia jikejä. Tässä nyt ei ole montaa väriä, mä oon näitä alakuun kokeiluja. Ja sitten oli vielä pyrstölippoja jonkun verran tossa. Eli tää on tämmönen, missä on lippa tuolla takana, 3 härkoukku alla. Ja tää on varsinkin syvempään vetteen, jos on enemmän vettä ja siellä väliveessä on ahavente, joka syö tai lähempänä pintaa. Lentää pitkälle, sieltä kun lähdet kelailemaan, niin sieltä tulee ahavenet. Tää ei ole semmoiseen pohjajikaukseen ehkä sopiva, kun siellä on tuo koukku alla, mutta välivetteen ja sitten semmoiseen lähempänä pintaa tapahtuvaan kalastukseen sanoisin. Sitten täällä oli jotakin perukkeita tai tommosia lukkoleikareita. Näitäkin voi käyttää. Mä kyllä hauelle laitan ihan huolella 0,5 metrin perukkeja. Minä en kovin lyhyttä peruketta uskalla käyttää. Silloin kun sitä haukia pyytä, niin monesti saattaa tulla niitä isompia kaloja, niin onpahan sitten ainakin pitkät perukkeet. Sitten täällä on tämmönen Meiho jättipakki. Eli tää on semmonen, että jos sä lähdet kalastamaan, sulla on 1 pakki ja kaikki siellä. Ja lähdet veneellä vaikka pyytää. Mä oon tehnyt sillä, että mulla on ollut täällä ylärasiassa uistimet. Täällä on jikejä, painoja, muuta pikkusälää. Täällä on irrotettavat välit. Sitten tänne alaosaan mulla menee kameratarvikkeet ja kaikki muu. Siitä on mukava kanta. Siellä on leviä kahava ja tuolla on toiset lukitussysteemit vielä. Niin nyt jos se kaatuu, niin pysyy laatikko kiinni ja kahava ylhäällä. Ja näppärä. Siihen saa lisävarusteita tuonne. Mulla ei tähän nyt ole mitään, enkä mä en välttämättä tarvi. Mä en ole ehkä ihan niin tactical ihminen vielä. Mut sitten jos oot semmonen tactical tyyppi, niin sä hommaat tähän niinku kaikki. Tähän saa melkein aurinkopaneelia, no ei nyt ihan. Melkein vähän kaikenlaista, vapaatelintä ja muuta. Mut se on hyvä, sä voit sen päällä istua ja seistä ja melkein hyppiä, se kestää sen. Moni muovilaatikko ei kestä, mutta tämä kestää. Sitten täällä on vielä laatikolle jikejä. Elikkä Jakki, aitokala. Mä en tiedä näkeekö sitä paljon, mutta siinä on vähän Lapin reissulle testikappaleita. Siellä on 4 eri kokoa. Eli nämä on tämmöisiä aidon kalan mallisia ja tuo esittää niinku ahventa tai kuhaa. Se on ehkä ahvenko siinä, eikö kuhaa, koska siinä ei ole niin korkea tai selkeä. Tuossa on suurin koko ja tuossa on pienin ja 2 muuta on sitä välistä. Tämä isompi koko on semmonen, että jos mulla ei olisi yhtään haukisädiä vielä, niin tämä olisi semmonen koko, mistä voisi lähteä niinku alakuun. Tämän kokoisella sä saat niitä 10 kilon haukia siinä missä niillä isoillakin sädeillä. Mutta tää riittää isommallekin hauelle. Ei tarvi välttämättä olla semmonen 45 senttinen sädi. Katsotaanpa nuo vavat vielä seuraavaksi. Eli täällä on vapoja. Mä nyt en oo ite näitä testaillutkaan vielä. Mutta tässä on ensimmäisenä tämmönen Green Mate 206 pitkä. Viehen suositus 78-142 grammaa. Tää on semmosiin, jos heitellään jerkkejä ja sädejä hyrräkelalla, niin tää on just siihen sopiva. Oikeastaan tää malli on Jerk Bitecasteri eli jerkkivapa.
206 pitkä ei ole kauhean pitkä, mutta mä yleensä kalastan veneestä, niin ne heittopituudet on ehkä 30 metriä asti, niin ei ole kauhean pitkiä. Näitä käytetään sitten erikseen. Käydään tässä pikaisesti vaan läpi, mitä tässä on, ja noita testaillaan sitten, kun lähdetään kalavesille. Tässä oli sitten Black Mate Pro 225 pitkä. Jos hommaisit ensimmäisen hyrräkelavavan, lähtisi kalastaa haukia, niin just tämä viehesuositus 40-80 siihen väliin viehesuositus. Eli ei tarvitse heittää silloin näitä kaikkia raskaampia sädejä tai jerkkejä, mutta kalaa tulee ihan yhtä lailla ja kalastus on paljon mukavampaa, kun heittää pikkasen kevyemmillä välineillä. Ja tämän vapaan pituus oli 225, eli onko se sitten 8 jalkaa, mitä se on. Tässä on toisaalta hyvä, että tässä vavassa ei ole sanottu jalakoja ollenkaan, koska ketään kiinnostaa jotkut jenkkimitat. Ei ketään. Suomalaiset, miksi me ei käytä pelkästään senttimetrejä? Minusta se on paljon järkevämpää. Tästä eteenpäin ei puhuta edes jaloista, kun puhutaan käsistä. Puhutaan senttimetreinä nämä vapaan mitat, niin ei mene porukalla sekaisin. Tässä on se seuraava vapaa. Tämä on 18-62 grammaa. Eli noin 20-60. Eli vähän semmonen keviämpi hyrräkelavapaa. Hyrräkelalla on sen takia mukava kalastaa haukia, kun siinä tulee vähemmän siimasotkuja, koska sä heität hyrräkelalla, niin se purkautuu eri tavalla sieltä kelalta se siima. Niin silloin se jerkki lentää tavallaan suorassa. Jos sä heität avokelalla jerkkiä, niin se pyörii ilmassa se jerkki ja tulee enemmän siimasotkuja. Sitten seuraava keppi. Tässä on 221 pitkä. 3-10 grammaa Birch lukee tuolla, eli ahven. Tää on semmonen perus ahvenkalastuskeppi, jikivapaa. Viehesuositus oli 3-10, eli vähän semmonen kevyemmän puoleinen vielä. Ja pikkusen pitempi kuin normaalit, 10 senttiä pidempi kuin normaalit yleisvavaat, mitä paljon käytetään. Tällä lähdetään kalastamaan ahventa. Tai ei me tuolla kalasta, mutta tuolla me heitetään niitä uistimia. Sitten oli toinen ahvenkeppi. Tämä on kuha. 221. 7-23 grammaa. Se lukee Sanderi tuossa perässä. Ja saman mittainen kuin tuo ahvenkeppi, mutta pikkusen isompi viehesuositus, voi heittää vähän isompia jikejä. Sitten oli vielä viimeinen Green Mate. Tää on troutti, taimenvapaa tunturikalastukseen. Viehesuositus 12-32 grammaa, eli näitä voidaan heitellä tunturissa tai merenrannassa tai pienemmällä joella, tuskin kannattaa kovin pitkää vapaa. Mutta tää vapaa on pitkä. Eli tää on 2,70 pitkä. Mä uskoisin, että tällä lentää aika kauas uistimet tuolla järvellä ja merellä ja muualla. Ja tätä me nyt ehkä käytetään eniten, jos mä kalastan rannalta. Mä en nyt ota venettä mukaan ollenkaan, kun mä lähden eka reissun käymään tuolla Lapissa. Mutta toisella reissulla sitten myöhemmin niin otetaan myöskin veneen mukaan. Siinä oli muutama vapaa taas ja nyt kokeillaan miten ne toimii ja katsotaan tuleeko näiden avulla kaloja. Ja jos kesän aikana olette lähdössä Lappiin, niin kertokaa vähän, että mitä aiotte kalastaa siellä. Mä en ihan ehkä tämmösiä koko settejä ota, että mä teen tältä valmiita juttuja. Mä pistän vähän jikejä valmiiksi, kaikki valmiiksi. Ja jos mä ne kaikki laatikot otan sinne auton perään ja siellä Lapissa sitten katon, että mitä mä käytän, niin mulla menee koko päivä, kun mä alan niitä lonimaan siellä sääskien keskellä, niin se on parempi tehdä tässä nyt. Ja Lapissa ei tarvi muuta sitten tehdä, ottaa kun rasia lähteä kalalle. Ja tämmösiä rasioita, näihin laittaa kaikki valmiiksi. Ja monesti mulla on se, että mulla on vähän jikeä ja mulla on vähän lippoja siellä, pikkusen vaappuja, vähän kato kaikenlaista siellä. Niin tilanteen mukaan voi aina valita, että mitä heittää milloinkin. Ja sitten ei monesti huomannut sen, että sillä värillä ei välttämättä kauheasti ole aina väliä, että mitä heittää, kunhan heittää jotakin. Ja sitten jos se kala on siinä syönnillä, niin se kyllä ottaa kiinni sinne. Mutta mä valitsin täältä jotakin, mä otan vähän luomua ja vähän räikeitä värejä mukaan ja katsotaan toimiiko ne, tuleeko niillä kaloja. Palataan ensi kerralla seuraavilla videoilla. Kiitoksia, moi!